Nyt lähtee. Nyt lähtee. Kenen aika me eletään? Elikkä me eletään Rutsevin aikaa, että tossa on niinku... Meillä on kuvioissa tällä hetkellä. Back in the days. Eletään niinku 900-luvun. Elikkä... 9 hunttis. Eli meillä on Nikolai Rutsev. Eikö Nikita? Mao Zedong. Nikita Rutsev ja Mao Zedong. Elikkä... Mao. Eli Mao. Eli iso keisari Mao. Eli punainen kirja. Punainen kirja. Homma etenee näin, että eletään Rutsevia. Mitä se teki? Sitten Mao on silleen... Ja maanveljet jaksaa valittaa. Joo, maanveljet valittaa. Ne valittaa. Ne valittaa niin vitusti koko kansalle. Ja sitten tulee Varpuus syö satoa. Muka. Ne valittaa. Mistä ne valittaa? Mistä ne valittaa? Mistä ne valittaa? Ja Varpuus syö satoa. Vittu ne syö sitä. Mitä Mao sanoo tähän kaikkeen? Mitä Mao tekee? Mitä Mao tekee? Mitä se on? Kansa. 2 päivää. Taputtaa nätisti. Koko kansa taputtaa 2 päivää. Ja mitä tekee? Mitä Varpuus tekee? Ne tulee kenttään. Ei. Noin. Hommahan menee näin. Koko kansa taputtaa 2 päivää. Ja myös kattiloita kanssa. Hirveen mälinä. Ja mitä tapahtuu? Varpuna ei uskalla tulla alas. Ei ruokaa, ei mitään. Niin. Ei maita. Kerrasta poikki ja läpistä veke. Niin, se on läpistä. Ei mun muuta sanoa, siellä on mitään muuta kuin varpuspaistia. Se on pojat 23,5 minuuttia aikaa. Mä kerron tarkkaan. Tää tulee aikana. Tää kaikki tulee aikana. Tää on vähän niinku Kojo Euroviis, kaikki aikana. Mao, joka nyt ei oo kuitenkaan keittiön terveempi veitsiä, vaikka se luulevansa vitu iso herra. Mao on siinä silleen, mitä helvettiä? No mitä vittua, kaikki varpuset kuolleille, meillä on helvetin hyvä olla. No, maanviljelijät taas sille ottaa sitä ujoa koodia, ehkä ei ollut GSM vielä silloin. Ei, NMTlle. Paino Maolle NMTlle. Hetkinen. Nyt on vähän semmonen diili, että Mao hei. Hyttyset, kärpäset. Mäkäräiset. Pienet linnut, eli mäkäräiset. mäkäräiset. Se on mun. Eli kädessä. No malja. Ei. Elikkä mäkäräiset, hyttyset, kärpäset ja mäkäräiset ja ampiaiset. Ja käärmekset. Ja kaikki lentävät pellet. Niin, ja nehän syö. Joo, ne syö. Ne syö sadon. Ja mitä Mao? Antaa nopeesen. Ota! Painaa silleen, siellä on palmi. Painaa äkäiseen numerot. Ota Foxin Rutseville. Ja ottaa tohon. Rutseville vähän sille koodi, et... Nikita, vanha kommari. Vanha kaveri. Nikita, vanha kommari. Komrad. Nyt mennään. Kiima kasvaa. Sato on syöty. Mitä seuraavaksi? Nikita, mitä seuraavaksi? Onko mä silleen, että vittu, antaa hyttysen syödä? Ei, vai onko sä silleen? No vittu, tehdään silleen jotain. Vittu! Mä oon mies. Mä tilaan sulta 200 varpusta. Mä pistän sinne. Mä pistän FedExi 200 000. Ei! Se oli DHL. DHL. DHL 200 000. Ja mitä Nikita tekee? Nikita panee varpuset laatikkoon, lähdetään Kiinaan, että Mao saa varpusia, ettei Sato kuole. Ja mitä seuraavaksi? No tuolla on Neuvostoliitolta 24 tehdasta. Ja mitä tapahtuu? Ne ilmoittaa, tehtaat ei toimi. Mitä seuraavaksi? Pankaan ne toimii. Pankaan ne toimimaan! Ja 3 toimii. Ja mitä helvettiä? Jos ei loput toimii. Mä kerron teille Jerry. Tän kaiken vitun jälkeen oli varpuset tullut, tehtaat ei toimi. Kaikilla on vitun paha mieli. Mut mitä tapahtuu? Mitä seuraavaksi? Kommunismi on jees. Niin. Sen jälkeen Nikita ja Mao heittää ylämurro. Ja sen jälkeen kaikki ymmärtää, että hei. Antaaks ne pikku suukot? Anna ne pikku suukot. Ei vielä. Vittu! Mä elän kommunismi. Siinä on silleen, Mao. Ja se oli niinku vähän niinku siinä. Se on siinä! Tarinan loppu. Kommunismin voitto! Mikä oli tarinan Kommunismin voitto! Punainen armeija! Marinan lopetus, Mao hoitaa. Maa hoitaa! Puhemies! Punainen kirja! The end!